Nyt mulla on tosi kova nälkä. Onkohan täällä mun jääkaapissa mitään syötävää? Onko jääkaapissa mitään syötävää? Onks täällä jääkaapissa mitään, mitä voisi syödä? Mä ehkä voisin kysyä, että tässä kuvassa on jääkaappi. Onko jääkaapissa mitään, mitä voisi syödä? Mulla on ihan hirveä nälkä. Onks täällä mitään syötävää? Onks mitään, mitä mä voisin syödä? Jotain syötävää olis kiva, että olis, mutta ehkä ei ole. Onks täällä mitään, mitä voisi syödä? Tää on aika pitkä tapa sanoa sama asia. Aika helppo ja lyhyt sanoa, onks mitään syötävää? Onko jääkaapissa mitään, mitä voisi syödä? Tää on vähän tyhjä. On siellä vähän sinappia ja jotain mehua ja yksi ketsuppi. Vähän siellä on syötävää, mutta tässä on toinen jääkaappi. No joo, tässä jääkaapissa on vähän enemmän syötävää. Tässä on toinen jääkaappi. Tässä jääkaapissa on vähän jotakin, mitä voisi syödä. Tässä jääkaapissa on ainakin tomaattia ja jogurttia ja salaattia ja maitoa ja mehua. Tässä jääkaapissa on vähän syötävää. Vähän syötävää. Vähän mitä voisi syödä. Mutta mulla on myös jano. Mulla on myös jano. Mä haluan juoda. Mutta mä en halua juoda vettä. Mä haluaisin vaikka tällaista juotavaa jogurttia. Tykkäätkö sä juotavasta jogurtista? Tässä on jogurtti. Jogurttia voi juoda. Tätä jogurttia voi juoda. Tässä on jogurtti. Tätä jogurttia voi juoda. Tämä on juotavaa jogurttia. Tämä on juotavaa jogurttia. Mä voin juoda tätä jogurttia. Mun perheeseen tulee vauva. Vauva on täällä mahassa sisällä. Vauva on täällä mahassa sisällä. Ja kun me katsomme kalenterista, kalenterissa mun
laskettu aika on kesäkuussa. Kesäkuun 15. päivä. Aika, joka laskettiin. Mä olen raskaana ja mun synnytyksen aika laskettiin. Se on kesäkuussa. Aika monta sanaa, 3 lausetta. Mä olen raskaana. Mun synnytyksen aika laskea 9 kuukautta. Ja synnytysaika on kesäkuussa. Lyhyt versio. Mun laskettu aika on kesäkuussa. Kaikki informaatio on täällä sisällä. Aha, tässä on 2 miestä ja tässä on talo. Tää talo ei ole valmis. Tässä kuvassa on maalattava talo. Tää talo maalataan. Ei ole valmis. Sä näet valkoinen alhaalta ja keltainen täällä ylhäällä. Ei ole valmis. Tää talo on maalattava talo. Tätä taloa maalataan. Nyt ja tulevaisuudessa. Tätä taloa maalataan nyt vielä. Tää on maalattava talo. Mutta tässä tää on valmis. Tässä on valmis talo. Remontti, maalaus on valmis. Tässä kuvassa on maalattu talo. Tässä kuvassa on maalatta miinusta tu. Maalattu. Siivottu huone. Onko sun huone siivottu? Minä kysyn lapselta joka päivä. Onko sun sänky pedattu? Pedata. Miinusta tu. Pedattu. Onko sun sänky pedattu? Tää talo on maalattu. Tässä kuvassa on maalattu talo. Tässä kuvassa on talo. Talo on maalattu. Talo maalattiin historiassa. Tässä kuvassa on maalattu talo. Tässä on siivottu asunto, siivottu keittiö, siivottu keittiö. Tässä kuvassa on keittiö. Keittiö.
siivottiin tai on siivottu jo. Keittiö siivottiin historiassa. Se on siivottu jo. Onkos täällä kuva likaisesta? Tässä on hyvä esimerkki. Tätä taloa ei ole siivottu. Ei ole siivottu. Mutta tämä talo on siivottu. Ja kun sulla on lasku, lasku tulee postista, lasku. Kun sä menet pankkiin internetissä tai pankissa, kun rahat on pois sinun tililtä, tämä lasku. Tässä on maksettu lasku. Minulla on lasku. Lasku on maksettu. Minä en kerro, en sano kuka maksoi tämän laskun, mutta lasku on maksettu. Aika hyvä sana on myös tämä kielletty. Tiedätkö, mitä se tarkoittaa? Roskaaminen kielletty. Ei saa mennä. Tupakointi kielletty. Ei saa tupakoida. Tai oppositiossa vastakohta. Katsotaan, onko täällä sallittu. Saa tupakoida. Saa mennä talon pihaan. Saa mennä autolla vähän aikaa. Saa mennä pyörällä. Täällä on kirja Saa olla viisas. Tämä on siivottu. Kielletty, sallittu. Siellä verbi miinus a, ä tai ta, tä. Ja sitten sinne tulee tt, u loppuun. On sallittu tai sitten kielletty. Ei saa tehdä jotakin. Paljon voit nähdä.